Omakustannetietokirjan kirjoittaminen ja julkaiseminen on oikeasti tosi vaikeaa, koska kukaan ulkopuolinen ei valvo sitä sun prosessia tai valmista tuotetta, ellei sä erikseen pyydä ja yleensä maksaa siitä. Sen takia pitää itse huolehtia niin monesta asiasta, kuten sen kirjan markkinoinnista, visuaalisuudesta ja erityisesti kun on tietokirjasta kyse, niin sen kirjan luotettavuudesta. Mä oon Pauliina Järvisalo Tiliote-kanavalta ja mä julkaisin mun 100 taloustehtävää omakustannetietokirjan POD:n kautta. Tällä videolla mä annan vinkkejä omakustannetietokirjan kirjoittajille ja kerron omasta kirjaprosessista, että mitä mä siitä opin. Ihan alkuun kannattaa miettiä, että mihin tarpeeseen tai ongelmaan se kirja tarjoaa ratkaisun, kenelle se on tarkoitettu ja miten se eroaa muista kirjoista, mitkä käsittelee sitä samaa aihetta. Ja mitä se kirja sisältää. Sitten kannattaa ihan alussa jo kysellä sen kirjan kohderyhmältä, että onko niillä mahdollisesti tarvetta semmoiselle kirjalle. Silloin kun mä lähdin suunnittelemaan 100 taloustehtävää kirjaa, niin mä olin tunnistanut sellaisen ongelman, että kaikki maailman tieto on jo saatavilla, mutta sitä on niin paljon, että sulla kestäisi ikuisuus hahmottaa se järkevänä kokonaisuutena. Sen takia mä halusin tehdä yhden kirjan, missä on kaikki, mitä sun pitää tietää henkilökohtaisesta taloudenhallinnasta. Tässä on siis kyseessä matalan kynnyksen tieto- ja työkirja sellaiselle henkilölle, joka haluaa parantaa omaa talouttaan, mutta ei oikein tiedä, että mistä aloittaisi. Se, miten mun kirja eroaa muista kirjoista, muista talouskirjoista, on se, että siinä on ihan uudenlainen lähestymistapa talouteen. Se on värikäs, siinä on huumoria ja siinä on minimimäärä teoriaa ja maksimimäärä sitten tällaisia konkreettisia harjoituksia, millä se lukija pääsee saman tien peilaamaan sitä tietoa omaan arkeen, missä se kaikki oikeasti tapahtuu. Taustatutkimuksessa on tärkeää kiinnittää huomioon lähdekritiikkiin ja sen tiedon paikkansa pitävyyteen. Yleisesti luotettavina pidetään esimerkiksi viranomaisten sivuja ja yliopistoissa tehtyjä tutkimuksia. Tietysti on olemassa myös kirjoja ja mediajuttuja, missä on valmiiksi pureskeltu niitä asioita. Niissäkin kannattaa katsoa, että ne lähteet on luotettavia ja sillä kirjoittajalla myös ehkä on joku pätevyys kirjoittaa siitä asiasta. Aina kannattaa myös yrittää selvittää sen tietyn alan konsensus, eli sen alan vallitseva mielipide, koska yleensä se on kaikista lähimpänä totuutta. Toinen lähteisiin liittyvä juttu on se, että ne kannattaa merkitä saman tien sinne tekstiin, kun sä siis käytät niitä, koska se on supertyölästä lisäillä niitä jälkikäteen. Mulla itselläni oli aika hyvä käsitys jo valmiiksi siitä, että mitä aiheita mä haluan mun kirjaan, ja sitten mä vaan lähdin nettimään tutkittua tietoa niistä aiheista. Mun ehkä tärkein tällainen teoreettinen viitekehys tulee käyttäytymistaloustieteestä, ja sieltä mä oon ottanut tällaisia yleisimpiä teorioita. Sitä mukaan, kun etsii tietoa, niin kannattaa jäsennellä sitä eri tavalla kaikkiin mielekarttoihin, prosessikaavioihin ja sellaisiin, mitä voi sitten täydentää ja muuttaa sitä mukaan, kun saa lisätietoa. Mä olin jo aikoin sitten hahmotellut tämän mun taloudenhallinnan 3 osa-alueen mallin, mihin kuuluu siis psykososiaaliset tekijät, tieto ja taito ja taloudelliset resurssit. Sitä mukaan, kun mä hain tietoa, niin mä tein näille 3 aiheelle erilaisia alaotsikoita ja mietin sopivia kokonaisuuksia. Ja itse asiassa seuraavaan painokseen mä aion vähän muokata näitä hierarkioita, koska mä oon haudutellut niitä päässäni niin pitkään, niin mä hahmotan ne nykyään vähän eri tavalla, vaikka asiat sinänsä on pysynyt ihan samoina. Noiden muistiinpanojen perusteella sitten suunnitellaan ne kirjan osat, eli se kirjan rakenne ja miten se etenee. Mitä tehtäviä tai visualisointeja sinne voisi laittaa tukemaan sitä sen kirjan tekstiä. Ja kuten sanottu, niin mulla itsellä oli toi kirjan perusrakenne aika selkeä, koska mulla oli toi taloudenhallinnan osa-alueiden malli valmiina, mutta siis nuo pallukat muuttu monta kertaa. Sitten kun päästään vihdoin kirjoittamaan, niin sitten se eka versio kannattaa tehdä mahdollisimman valmiiksi. Eli keskitytään kokonaisuuteen ja sitten niitä yksityiskohtia voi hioa myöhemmin. Mulla oli ainakin tosi raakille se mun eka versio, joka oli siis tehty Google Slidesilla. Mä olin itse piirrellyt sinne jotain hahmotuksia niistä kuvituksista ja sitten mulla saattoi olla tosi pitkään jotain ihan vaan ranskalaisia viivoja, koska mä en halunnut jumiutua niihin. Sitten kun se kässäri on pääpiirteittäin valmis, niin sieltä on tosi helppo tarkistaa uudestaan vielä ne faktat ja lähteet, kun ne lähteet on alusta asti merkitty sinne tekstiin. Tässä vaiheessa tiedän, että se on hankalempaa, jos niitä ei ole merkitty. Ja se on niin kuin hirveä työ lähteä kaivamaan, että kuka on sanonut ja mitä sanonut. Sitten kannattaa totta kai luetuttaa sitä sun omaa kirjaa sillä sun kohderyhmällä ja myöskin eri näkökulmista eri asiantuntijoilla. Silloin kun mun kässäri oli mun mielestä valmis, niin mä annoin sen luettavaksi muutamalle ammattilaiselle. Yksi oli musiikkipedagogi,
joka katsoi sen kirjan nimenomaan pedagogisesta näkökulmasta, koska tavoite oli, että mun kirja soveltuisi mahdollisimman hyvin oppimateriaaliksi. Toinen oli psykologi, joka on tietysti tärkeä, koska tämä kirja on isoksi osaksi psykologia. Ja siinähän menisi uskottavuus saman tien, jos löytyisi joku asiavirhe tai joku, mitä tätä ei missään nimessä saa sanoa tälleen. Ja kolmas oli käyttäjän näkökulma. No siitä editointivaiheessa kannattaa tietysti tehdä niitä muokkauksia sen perusteella, mitä palautetta on saanut. Ja koko ajan pääsee enemmän jyvälle siihen, että toimiiko tämä kokonaisuus ja samalla myös ne yksityiskohdat. Onko asiat selkeitä, onko toistoa tai vastaavasti, onko jotain jäänyt puuttumaan. Tämä oli sikäli aika hullu vaihe itselle, koska mä en ensinnäkään ollut tehnyt kirjaa aikaisemmin. Ja mulla oli koko prosessi niin kuin aika levällään. Ainakin pari kierrosta meni sillä, että mä muokkasin ja annoin sitten taas uudestaan luettavaksi näille samoille tyypeille. Plus sen jälkeen vielä mä hioin itse ihan sikana kaikki ihan pieniä juttuja. Tietty tosi tärkeä on myös kirjan kielenhuolto ja oikoluku. Mä kans kävin moneen kertaan kielen- ja kirjoitusvirheet läpi. Ja jopa mun oma äiti tarkasti ton kirjan. Mutta vähän jälkikäteen mua kuitenkin kadottaa, että mä en tehnyt sille ammattimaista oikolukua. Koska mä ajattelin, että tämän kirjan on tavallaan joka tapauksessa tarkoitus olla mun kuulonen, eikä missään nimessä mikään virallisen kuulonen kirja. Mutta se oikoluku olisi oikeasti tuonut uskottavuutta enemmän, ja mä aion ehdottomasti kyllä tehdä sen seuraavaan painokseen. Sitten mennään toteutukseen ja ulkoasuun. TOD:n sivulta pääsee valitsemaan esimerkiksi oman kirjan sidontotavan, paperin ja koon. Sitten lisäksi on vielä erilaisia painolaatuja, mitkä totta kai vaikuttaa, ja paperilaatuja, jotka tietenkin vaikuttaa sen kirjan painokustannuksiin. Ja myös värisivujen määrä vaikuttaa siihen. Kannattaa ihan ensin miettiä, että mitä se sun kohderyhmä on valmis maksamaan siitä sun kirjasta, ja sen mukaan sitten valita se kirjan toteutustapa, ettei ne painokulut ylitä sitä summaa, mitä ne on valmiita maksamaan. Ja tietysti mielellään vielä kirjailijalle, eli sulle, jäisi joku palkkio siitä. Oman kirjan kanssa mä itse pyrin optimoimaan about kaiken. Mä olin tietenkin mahdollisimman ison kirjan, oliko se nyt 17x22, minkä sai vielä sen pienen kirjan hinnalla, eli mahdollisimman paljon pinta-alaa. Sitten jos olisi ollut isompi, niin se olisi ollut sitten kalliimpi. Mulla oli myös haasteena se, että oli tosi suuressa osassa se kirjan visuaalisuus, eli se sisälti tosi paljon värejä. Eli se piti tehdä ensinnäkin premium painolaadulla kunnon paperilla. Ja tämä sitten kasvatti ihan valtavasti niitä painokustannuksia, mutta samaan aikaan haaste oli se, että miten sen kirjan kohderyhmä, eli kädestä suuhun elävä henkilö pystyy maksaa siitä, ettei kovin montaa kymppiä. Itse asiassa sitten suunniteltiin tuo ulkoasu kokonaan uudelleen, silleen, että pystyttiin minimoimaan se värisivujen kappaleen määrä, kuitenkin sillain, että se kirjan tavallaan värikkyys ei kärsi siitä. Sille me saatiin säilytettyä kirjassa ihan sama vipa, mutta se oli muistaakseni monta kymppiä halvempi sit toteuttaa per kappale. Tässä kun miettii sitä kirjan visuaalista puolta, niin fontit ja värit tuo tosi erilaisia fiiliksiä, eli niitä kannattaa miettiä, että minkälaista fiilistä sä haluat, että se sun kirjan ulkoasu tuo, että se olisi tavallaan linjassa sen tekstin kanssa. Ja sitten tekijäoikeuksien kannalta niin hyvä nyrkkisääntö on muistaa, että kaikki mikä ei ole sun ihan oma tekemää, niin sun kannattaa tarkistaa niihin ne tekijänoikeudet. Mä löysin tosi paljon ideoita Pinterestistä, mistä löytyy ihan älytön määrä kaikkia väriyhdistelmiä, fonttiyhdistelmiä, mistä voi vähän testailla, että mikä niistä ehkä parhaiten sopisi siihen omaan kirjaan. Tietenkään harvemmin mitään saa kopioida suoraan Pinterestistä, mutta sieltä voi saada ideoita siihen omaan kirjaan. Myös POD:n sivuilta löytyy tosi hyviä blogitekstejä ja ohjeita tähän aiheeseen liittyen. Tässä vielä tuo lista, että mitä kaikkea siinä painotiedoston laatimisessa pitää ottaa huomioon. Voi kuulostaa aika sekavalta ja työläältä, mutta asia kerrallaan, kun hoitaa noin kuntoon, se on aika pieni homma siihen verrattuna, että on kirjoittanut kokonaisen kirjan. Otetaan tähän loppuun vielä viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, kannen suunnittelu. Eli siinä vaiheessa, kun kirja on kanttavaille valmis, niin on aika hyvä tilanne jo. Mulla on ammattilaisen suunnittelema kansi, mutta mä vähintään käyttäisin POD:n kansityökalua. Koska pitää muistaa, että kansi on kirjan käyntikortti, ja jos ei se houkuta, niin sitten se kirja ei houkuta. Kannen myyntiteksti on tietysti iso osa kantta, mutta erityisesti se on iso osa markkinointia.
joka siis omakustanne maailmassa on ihan täysin kirjailijan omalla vastuulla. Se myyntiteksti kannattaa siis miettiä samalla vähän niin kuin linjaan sen kanssa, että miten se kirjan muu markkinointi tapahtuu. Ja siis nimenomaan markkinoinnin näkökulmasta, eli mitä se lukija saa, kun se lukee sen sun kirjan. Tässä oli mun näkemyksen mukaan ehkä tärkeimmät vinkit omakustannekirjan prosessiin, ja POD:n sivuilta löytyy myös paljon lisätietoja. Kiitos kun katsoit. Moikka!